Mä opetan teille, miten tehdään slime. Tähän slimeen sä tarvitset jonkun purkin, missä sä teet sen, ja jonkun, millä sekoittaa. Ruokasoodaa, väriainetta, vettä, piilolinssinestettä, liimaa tai geelimaski. Sen piilolinssinesteen pitää sisältää boorihappoa tai natriumboraattia, ja liiman ja geelimaskin pitää sisältää PVAta, eli polyvinyl alcohol. Muuten se ei toimi. Ja mä käytän nyt tätä geelimaskia. Eli ensin sä kaadat liimaa tai geelimaskia about sen verran, kun sä haluat sitä liimaa. Sitten laita vettä noin 1 ruokalusikallinen. Sitten lisää ruokasoodaa semmonen pieni ripaus. Ja tietenkin jos teet isomman slimin, niin sit laita sitä enemmän. Mut älä laita sitä liikaa, koska muuten siitä tulee semmoista epätasasta ja möykkystä. Ja sitten lisää väriaine, mut sitä ei oo pakko laittaa, jos ei haluu. Sitten ala lisää sitä piilolinssinestettä pienissä määrissä, mutta älä lisää sitä liikaa tai siitä tulee kovaa. Sitten kun se ei enää tartu reunoihin, sä voit ottaa sen käteen ja alkaa muovata sitä. Jos se vielä tarttuu sun käsiin, sä voit lisätä piilolinssinestettä. Ja sit se on valmis.